Nähdä teidät kaikki osoittamassa mieltä tämän Orpon hallituksen kylmää, epäinhimillistä ja ihan käsittämättömän lyhytnäköistä politiikkaa vastaan. Ja siistiä päästä avaamaan tätä tempausta. Mä oon Kaapo Haapanen, viime kevään ylioppilas ja olin myös vihreiden eduskuntavaaliehdokkaana Helsingissä huhtikuun vaaleissa. Ja mä tulin tänne osoittaa tukeni tälle teidän mielenilmaukselle ja sanomaan muutaman sanan tästä Orpon hallituksen aivan uskomattomasta alkutaipaleesta ja sen katastrofaalisista seurauksista meidän opiskelijoiden ja erityisesti teidän lukio-opiskelijoiden ja tulevien korkeakouluopiskelijoiden arkeen ja perusoikeuksiin. Sana koulutuslupaus on varmaan tullut tähän mennessä teille kaikille tutuksi ja te todennäköisesti myös muistatte sen viraalin kuvan Petteri Orposta, jossa se poseeraa plakaatit kädessä yliopisto-opiskelijoiden leikkauksia vastustavassa kampanjassa. Näissä ennen vuonna 2015 eduskuntavaaleja otetuissa kuvissa Orpo siis vannoo, että kokoomus ei leikkaa opintotuesta eikä koulutuksesta. No, muistetaan, että mitä näiden vaalien jälkeen oikein tapahtui. Kokoomus lähti Sipilän johtamaan oikeista konservatiivihallitukseen valtiovarainministeripuolueeksi ja leikkasi hallituskauden aikana koulutuksesta lähes 800 miljoonaa euroa, eli yli 2/3 miljardista. Sipilän hallitus ei kuitenkaan ollut ainoa hallitus, jossa kokoomus on toiminut kirstunvartijana ja koskenut koulutuksen rahoitukseen. Päinvastoin tällaisesta leikkauskiimasta toimimisesta kokoomus ja Orpo voi puhua kokemuksen syvällä rinta-äänellä, valitettavasti. Nämä 2010-luvulla tehdyt koulutusleikkaukset on jättänyt syvän arven suomalaiseen koulutusjärjestelmään ja onkin rehellistä sanoa, että ne ei korjaannu 1 tai edes 2 vaalikauden aikana. Siitä huolimatta sillä on ihan todella paljon väliä, että ketä siellä hallituksessa istuu päättämässä meidän yhteisistä asioista. Edeltävällä vaalikaudella 2019-2023 korjattiin Sipilän hallituksen jälkiä ja parannettiin opiskelijoiden toimeentuloa. Edellinen hallitus muun muassa uudisti oppivelvollisuuden ja takasi jokaiselle nuorelle, myös teille, maksuttoman toisen asteen. Samaten opiskelijoiden toimeentuloa parannettiin sitomalla se opintotuki-indeksiin ja esimerkiksi korottamalla opiskelijoiden ateriatukea. Ja me tiedetään, että nämä toimet ei missään nimessä ollut riittävän kunnianhimoisia, mutta ne oli selkeitä askeleita parempaan suuntaan. Voisi kuvainnollisesti sanoa, että vuotavan avohaavan päälle alettiin kiinnittää puristussidettä. Viime kevään eduskuntavaalien alla koulutuksen rahoitus nousi syystäkin isosti keskusteluun ja jokaiselta puolueelta vaadittiin ratkaisuja heikkenevien oppimistulosten ja syvenevien koulutusjärjestelmän ongelmien korjaamiseksi. Tällä kertaa Orpoa ei sentään nähty poseeraamassa opiskelijoiden kanssa, vaan kokoomuksen retoriikka muuttui ihan varmasti tarkoituksellisestikin paljon epäselvempään suuntaan. Puhuttiin koulutuksen erityissuojeluksesta ja siitä, että opiskelijoiden toimeentulo olisi säästökohteiden ulkopuolella. Aika hähmästä. Tästä epämääräisyydestä huolimatta jotain lupauksiakin tehtiin. Orpo nimittäin lupasi vaalien alla, että sosiaaliturvaan tehtävät indeksijäädytykset ei tulisi koskemaan opintotukea. Ja vähemmän yllätyksellisesti viime viikolla me saatiin kuulla, että tämä lupaus oli ihan täyttä paskaa. Petteri Orpo ja tietysti pääministerin poliittinen sätkynukki eli perussuomalaisten valtiovarainministeri Riikka Purra on nyt jäädyttämässä opintotuen indeksikorotukset asumistukileikkausten ohella. Eli siis samaan aikaan kun on iso vaara siitä, että ruoka ja energia kallistuu entisestään ja inflaatio laukkaa, niin hallitus päättää jättää opiskelijoiden toimeentulon raahaamaan perässä, mikä on siis ihan helvetin vastuutonta, eikö? Ja onhan tämä sitäkin vastenmielisempää, kun otetaan huomioon, että samanaikaisesti hallitus on keventämässä kaikista hyvätuloisimpien verotusta. Solidaarisuusveron höllennys ja ansiotuloverojen kevennykset tuo rikkaimmille lisää samalla, kun opiskelijoiden ohella lapsilta, työttömiltä ja vähemmistöltä, kuten vammaisilta, leikataan. Eikä tässä vielä kaikki. Opintotuen indeksijäädytyksellä hallitus on laskenut säästävänsä joitain kymmeniä miljoonia vuodessa, siis repimällä meidän opiskelijoiden selkänahoista. Ja tätä leikkausta perustellaan sillä, että nyt pitää saada velkaantuminen kuriin. Terveisiä sinne Petterille, että kannattaisi ehkä aloittaa perumalla ne miljardin veronkevennykset, joita varten hallitus on nyt velkaantumassa ennätystahtia. Tai toinen vaihtoehto on lykätä vaikka sitä olutveron alennusta, ellei Petteri Orpo oikeasti halua, että me ruoan ja perustarpeiden ostamisen sijaan juodaan lisää halpaa kaljaa. No, hallitus taitaa olla puolensa valinnut ja tuloverojen laskemisen lisäksi myös hyysää vapaa-ajan autoilijoita. Bensaveron 4 sentin laskuun litrahinnassa hallitus aikoo kaataa yli 150 miljoonaa.
Tämä on siis lähestulkoon 3 kertaa enemmän kuin opiskelijoilta kurittamalla saatavat säästöt. Ehkä mun pointti tulee tässä vaiheessa selväksi. Vaihtoehtoja on olemassa tälle välinpitämättömyydelle ja suoranaiselle kiusaamiselle. Siitä huolimatta Orpon hallitus on rakentanut koko hallitusohjelmansa köyhiltä rikkaille tehtävien tulonsiirtojen varaan. I'm not sure how many international students there are in Sibelius Lukio, but I'd also like to say a few words in English, because the new government is unfortunately also planning to weaken the position of international students in Finland. The government aims to shift the burden of the entire cost of university-level education onto fee-paying foreign students from non-European Union and non-EEA countries. In other words, it seeks to eliminate public funding for degrees pursued by international students, which further accelerates the unjust development of our education system. This will, of course, convey an adverse message to prospective international students, suggesting that their presence and their contributions are not welcome within our academic communities. Not to even mention the otherwise racist policies the right-wing government is planning to execute. And we have to loudly express that this is the complete opposite we should strive for. I and the Greens believe that Finland has to remain inclusive and welcoming in the future as well. We cannot let Orpo's government define what the role of Finland should be internationally. Orpon hallitus on siis päättänyt murentaa sen maltillisen edistyksen, jota kohti otettiin askeleita edellisen hallituksen aikana. Mä haluan painottaa, että jokainen leikkauspäätös on arvovalinta, jokainen päätös kurittaa opiskelijoita on tietoinen päätös. Ja oikeisto on taas kerran pettänyt koulutuslupauksensa. Nyt ei kuitenkaan ole nuorten ja opiskelijoiden aika lannistua, vaan päinvastoin jatkaa aktivismia, käydä niissä mielenosoituksissa, vallata kouluja niin kuin te teette ja marssia Arkadianmäelle vastustamaan paskaa politiikkaa. Jatketaan tätä. Kiitti mun puolesta ja tsemppii valtaukseen.